Mulla on Sprite. Eiköhän talsita eteenpäin. Sano mummo lumessa. Jää, no jää. Täytyisiköhän mun metsästää muutama. Hyöp. Hitto te... Ootte perseistä, kun te juoksette ympäriinsä. Niin ne meni. Siellä! Kani! Ui, en kyllä tiedä, että miten toi mukamas osu, mutta hyväksytään. Mites täältä löytyy? Tuosta löytyy jotain mukavaa. Mutta mites? Onko tässä ympärillä jotain muuta? No, toi puu. Mä tiedä, onko mulla pulaa kauheasti puusta, mutta otetaan nyt talteen. Tää on kyllä hyvä, että tää näyttää tän, että mihin täytyy mennä, koska joskus oikeesti tulee semmonen tilanne, kun on paskat housut, että mitä... Kyllä mä sinne voin mennä! Tavan kaikki! Tosta, hopp! Noniin, siellä on vihut odottaas. Aha! Mä olin ihan valmiina nylkeensä. Täällä on vähän kylmä. Hei, kiitti hei. Who are you people? All that can come later. If you want answers, then listen close. We've managed to destroy the old radio tower, but there are repeaters that keep them connected. We need to shut them down. Help me, and I'll let the others know they can trust you. We need all the allies we can get. Yes, yes. Ah. I'll keep an eye out for them. Good. We don't have much time. Avataas tää tästä. Roth is determined that I should learn how. Ei, okay. Tarviin lockpickin. En edes tiedä, että mikä se mun missioni oli. Ilmeisesti noin vihreällä välkkyvät touhut tuolla. Täytyy tehdä asialle jotain. Siellä on jotain koiruuksia vai? Tai kenties jopa susia. Sussiunukko on. Puuta. Okei. Tuolta saisi feathereitä, mutta... Tuosta vähän kamaa. Jes jes. Mites täällä on? Noniin, siihenkin tarvis lockpicki. Totta kai. Kaikkeen tarvii lockpicki. Mukaan tää vihuja? Ilmeisesti on, koska tää hiippailee. Noin ikään. Mihin sitten? Okei. Tai täällä on... Onks toi nyt susi vai koira? Susikoira. Okei. Tuolla on ilmeisesti sellainen... Oh shit! Oh fuck! Mankuses, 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 mankuses! Oh shit! Oh fuck! Menkää muualle! Hui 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 hui. No. Hitun. Arvatkaa meneekö tässä nyt vähän nuolia turhaa. Mä en enää muista miten... Oho! Jää niin se... Okei. Pitäisikö mun mennä tänne? Totta kai mun täytyy mennä sinne. Hui! Susi maassa! Mä osuin siihen. Susi! Hop! Ja... Hoplaa. En tiedä mihin ammuin, mutta ilmeisesti osuin. Kiitti. Tjääniä.
Ei täällä sit ollu oikein mitään erikoista, paitsi näitä. Näistä sai jotain räjähdejuttuja tehtyä. Thank you. Oho. Kaskeppana. Please. Ei susia enää. Kuuluu jostain ulinaa. Kärpäsieniä! Ja sitten... Minne? Mitä täällä alhaalla on? No! Tiputtaudu. Kiitos. No juu. Mhm. Alas vaan. No niin, täällä on jälleen kerran tomb. Otetaan tosta vähän noita ihmekiviä. Kyllä, ne on ihmekiviä, koska en tiedä mitä ne on. Okei. Hop! Näin. Kyllä minä tiedän, miten tässä mennään. Oon pelannut tätä peliä ennenkin. Tai no, ykköstä. Sama asia. Noni. Oh, holy shit! Mä luulin, että tuossa, tässä oli maata ja meinasin tippua tänne rotkoon. Huhuhuhu, kävi lähellä. Taitoa. Ei ollu edes lähelläkään kuolemaa. Oh shit! Kyllä on piru hyvin piilotettu nää jutut. Heti jos ei... ...its icon cast in gold. The metal workers of the city started to develop their own style, but it's still similar to Byzantine craftwork. Mitä mä olin sanois? Muista enää. Dementia iskee. Okei. Mites tää tekee? Että mitä että? Ahaa, joo. No, ei toi nyt niin kova pudotus ollu äsken, että siihen olisi voinut delata. Selvä. Tiedän mitä tehdä. Täytyy odottaa hyvää hetkeä. Tuosta! Oh yeah! Noin. Mitäs täällä on? Jei, arveita. Toi näyttää siltä, että toi täytyis mosauttaa. Tiedän millä periaatteella nuoli posauttaa ruuti. Tommotten pakkauksen. No, ei tiedä. Kai se on mahdollista. Oh yeah. Ja sitten paistelemaan makkaraa. En mä edes tiedä, että tarviiko tohon nyt välttämättä aina mennä tohon. Mut kai se tallentaa se. Noniin. Eihän tonne nyt kauhean vaikea voi olla mennä. Eihän. Hop! Noin. Hiop! Ai! Mitä kustaa? Mä en sentään kuollut. Okei, tää menee johonkin tänne. Käydään tsekkaas mitä täällä on. Uidas vähän nopeammin. Water. Voisko olla, että sitä ei tarvita tässä, vaan että mun täytyis räjäyttää se tässä. Noin.
Mitäs sitten jos toi olisi pitänytkin räjäyttää tuolla? Ei. Olin oikeassa! Heureka! Noniin, lisää nuolia. Thank you. Ja hop. Äkkiä ylös. Noin. All sprite! Tiedän suunnilleen mitä pitää tehdä. Mun täytyis nyt varmaan... No ei, ei varmaan täydy hypätä tonne. Oliko täällä? Täällä on räjähteitä. Otetaan nyt... Otetaanko yksi mukaan ihan vaan sen takia, että... Sitä kumminkin tarvitaan. Kiitti. No ei helkkari. En ainakaan vielä tarvita. Hoppla! Okei. Okay. Nyt mä pääsen tonne. Jas. Tämmönen täytyy varmaan heittää sinne. No eihän tohon oo paljon paskaakaan aikaa. Sillä mä heitän ensin tätä. Hop! Oi paska. No okei. Okay. Unohdetaan nuo räjähteet niin ainakin hetkeksi. Eli... Näin. Ja sitten täytyis mennä tänne semmoista helvetinmoista kyytiä. Mene. Yes. Hop! Ei! Mitä? Ei kun hä? Täytyyköhän toi räjäyttää, by the way. Mä veikkaisin niin. Voisko olla? Oh shit. Tää on noituutta. Täällä on kolme räjäytystynnyriä. Mitä nää on? Pensakanistereita. Noituutta. Se pysyy just siihen. Ja sitten uudestaan. Hop, ei. Noin. Ei paska, ei sillä ei pitänyt tehdä. Mutta... Minkä takia? Ahaa, se täytyy räjähtää tossa kohtaa, juu. Asia selvä. Vittu Hessu, sä oot tyhmä. Noniin, tuohon. Hop. Otan ne nuolet, kiitos. Heitetään tää bensakanisteri uudest toinen sinne kans, niin sit saadaan mukava jysäytys. Juu, miten mä sanoin aiemmin, että tää peli olisi paljon sutjakkaampaa, jos mä olisin vähän fiksumpi. Noin. Sitten odotetaan, että... Se tulee takaisin päin. Jännitä. Ja... Ammu! No, ei paska! Noni. Mhm. Niin, että mihin? Tänne vai? Vai tonne? Ei kai tänne. Mistä mä tulin? Mä oon ihan sekasin näissä suunnissa. Joo, niin mä ajattelin kai sitten. Ei tonne, vaan tänne. Sitten tän jälkeen mukava mennä takaisin tonne ulos, kun... Takki on vähän märkä. Joo. Eihän tuo... Holy shit! Mä katson yhtään, että mihin mä... Juokse. Takaisin ylös. No niin, ja sitten hypätään. Toi vie johki ja toi vie johki. What? Hetkone.
sitten varten toi on? Täytyykö sekin räjäyttää? Toi ilmeisesti täytyy saada pyöriin tai jotain. Mitä täällä on? Noin. Voila. Selvä homma. No mites sitten? Mitä varten tää on? Tällä on joku tarkoitus. Ja niin on kyllä. Tollakin on joku tarkoitus. Aa, täällä oli vielä tämmönenkin juttu. Joo joo. Noin. Siellä on vettä. Mun täytyis saada semmonen räjäytysjuttu nyt jotenkin tänne. Onko ideoita? Miten mä saan tänne semmosen jutun? Hyppy! Näin. Onko täälläkin jotain? Ehkä mun täytyis tehdä räjäytysnuolia, niin... Pystyks mä tekee semmoista nuolia täällä? Minä tiedä. Voinko? En kai. Meidän tuli vaan mieleen, että jos mulla olisi räjäytysnuolet, niin mä saisin paskottua ton etäältä. Mun ei tarvis sitten roudata. Mutta miksi tämä aukesi? Varmaan sen vedenkulun takia varmaan sitä nostanut. Ei. Minkäs takia? Jos mun täytyy tehdä niitä räjäytysnuolia? En minä tiedä. Kaikki on vaan tämmöstä kokeilua. Okei. Mitäs mä pääsen takaisin ylös? Varmaan mille? Täältä. En mä pääse siitäkään. Oh shit, mä oon jumissa täällä. Pääsin mä tosta ylös, pääsen. No niin. Jos tehdään... Ei noita. Inventoria. Ammunitionia. Mä pystyn tekemään sellaista. Shit man! Mä en voi tehdä sellaisia. Paitsi jos mä täytyy peinä mun polkia ensin. No tää on tommonen. Mutta se en usko, että tolla pystyisin tekemään. Oi kyrsä! Ne. Miksi tuo on auki? Toi alkoi liikkumaan. Aa, nyt mä tiedän mitä mun pitää tehdä. Voi viton idiootti. Idiootti. Tiedättekö te jo? Te ootte varmaan jo kässänyt aikoja sitten, että mitä piti tehdä, mutta... Nyt mä vastasin itse kässäsi, että mitä pitää tehdä. No niin. Hop! Ai kyrsä. Uusi. Onkohan tää ylhäällä vielä se yksi? Voisko olla näin, että mä saisin... Mihin se nyt meni? Tohon. Että mä saisin heitettyä tämän tonne. Jos mä pääsisin tohon, niin mä pääsisin vielä lähemmäs sitä, mutta mä en usko. Pääsen mä. Ehkä. Tuohon. Hop. Noin. Pääsenhän mie, kun mieteen näin. Hop. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Sitten otetaan tämä kätäseen. Ota se. Sitten tämä heitetään tuonne. Oh yeah, ja se on maalissa.
Uhuu, mä tein oikein. Oho, tosta ois päässy suoraan ylös. Tää on tätä, kun mä oon idiootti. Noin. Musta tuntuu, että se et oo kauhean fiksu kaveri. Noin. Tätä ei sit pare kusta tätä heittoa. No ei kai tätä tästä nyt voi kusta mitenkään. Noin. Huh. Oh yeah. Vesi on jännä elementti. Bul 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 bul. Oh shit. Noin. Eiks okki aika fiksu, hei? Eikö? Eikö? En. Okei. Kerätään nää pikkupashat ensin. Ja sitten avataan itse oikea luutti. Natural instincts. No niin, kätevää.